Hirvee. Onpa ton läsion täällä nyt. Tämmöstä Adrian Kunnarki juusto kerros burgeria maistamassa. Ja tässä minä sitä mikrossa ihan itse lämmitin ja sitten minä pistin tuonne vähän suolikurkkua väliin ja kepsuttia ja sinappia ja burgerin soosia. Oho, tämä on vielä vähän poppaa, mutta annetaan blowjobia sille, jos se vähän siitä viilenisi. Meinaa pihvit liikkua, mutta kokeillaanpa nyt maistaa. Tämähän on oikeinkin herkullista. No jätän. Yhtävä hyvä tämä pihvi tässä, tai kaksihan muita. Kyllä minä tälle juusta kerros burgerilla annan 4/5. Sen verran sen maukasta. Noin, sinne meni. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin on ihan pieni pepsiinimäski. Oi. Tekeväs se, höpö. Noin, olkaahan kiinni. Se on morjesta.